luulen, että tää on kyllä nyt aika maassa tää auto, että Oho, se on vähän Venän kuvasta lähempää. se on aika lailla kadussa. Mä luulen, että tää tärisee nyt aika paljon tää kuva. Ei se haittaa, mutta toi auto, niin se on aika matala. Se on nyt tontissa. Ottakaa siitä pojat mallia, miten madalletaan autoa, että se on aika maassa nyt. Onko se kiinni oikein? Sitä ei oikein paljon lähemmäs sitten maata saa, että kun se ottaa kiinni, niin että Koitetaan hoitaa se homma nyt muuten järkeen. Käydään tavalla kuntoon. Mut saaks tämmöisessä porukassa ajaa, jos me nyt lähdetään netistä ajelemaan johonkin? Eihän sitä ole missään sanottu, että kuinka paljon, mutta se tarkoittaa sitä, että mennään nätisti. Monta peräkkäin ja vähemmän rinnakkain. Noniin, no ei muuta kuin näitä neuvoja kunniaan. Hyvää illan jatkoa!